Moi kaikki ja tervetuloa uuden videon pariin. Pitäisikö laulaa toi Jorma äänellä? Ja nyt avataan tää iso paketti. Eikä! Eli tää on siis jatkoa sille, että me avataan posteja ja tää on samana päivänä kuvattu. Mä otin vaan tän pois, koska mut oli kuuma. Niin. Nyt avataan lisää posteja ja katsotaan mitä löytyy. Tää on siis hevosmessuilta saatuja posteja silloin, kun meillä oli siellä meet&greet. Ja mulla on yhä tää letti ton näköinen jostain ihmeen syystä. Mutta lähdetään postien pariin. Ensimmäisenä täällä löytyy peruskirja. Ja peruskirjasta löytyy tipperi. Siis nää on joskus ollut ihan iso juttu. Mä en tiedä miksi. Mun mielestä semmosia sinisiä söin. Sitten täältä löytyy koru. Ihan sikasepä. Varmaan tuun käyttää tuota. Mä oon oikeesti käyttänyt muutamia teidän koruja, koska ne on niin söpöjä ja sopii niinkin outfitteihin. Se tuli tyhjäksi ja siellä oli vielä... Ui, sieltä tippui joku. Onks nää heppatarroja? Kyllä. Heppatarroja tippui sieltä. Ja sitten täällä on ihanan näköinen kirje, ihanan värikäs, jossa lukee Jenna Lette ja Alexandra. Dreams Lace. Oot kaunis, hassu, mukava, paras Jorman esittäjä. Ootan aina sun uusia videoja ja on ihan nähdä, kun sä ja Venny ootte niin hyviä kavereita. Kiitos tosi paljon. Kiitos ihanasta värikkäästä kirjeestä. Ja tää sama jatkuu. Mä sanon aina sitä ihanaa. Mulla alkaa menee hermo itteeni, kun mä sanon ihana. Sitten täältä löytyy tämmösiä. Tässä lukee Jenna tässä avaimen perässä. Voisi laittaa sen mun kotiavaimiin. Mulla on kauhea nippu ja kotiavaimia. Mutta kyllä se siihen mahtuu. Tietää niitä, kenen on. Näin. Nyt se on siellä. Siis mulla on kauhea nippu näitä. Mulla on niinku joka lähtöön. Sitten on tämmönen. Mä en tiedä, meneekö se mun käteeni. Menee hyvin. Sitten otetaan tähän väliin tämmönen. Näitä mä en syönyt sentään. Siinä lukee Jenna. Siinä on taas avaimen perä. Voisi laittaa tuonne itselleni avaimen peräksi. Ja sitten mun mielestä näkin on avaimen peri kyllä. Ja sitten siinä on sukulappa. Kiitos sulle, ketä on näyttäen. Ihan sikaihanat avaimen perät. Ja sitten on tämmönen. Mä en tiedä. Meneekö tää mun käteeni? Menee! Mitä sulla joka on noit tämänkin? Mä haluun sukulakua. Karkkia. Sitten täältä löytyy tämmönen kirje tämmöisellä ihanalla sateenkaarireunoilla. Laitettu kiinni sateenkaarilla. Se on vähän auki. Jossain jäänyt auki. Sieltä löytyy kirje. Saa lukea videolla. YMS. Video... en osaa lukeakaan enää. Jennalle. Moi Jenna, oot tosi kiva, iltti, rohkea ja kaunis. Jatka saman mallin, oot ihana. Tee sohvi. Kiitos tosi paljon, söpökirje. Sitten katsotaan, mitä täältä löytyy. Apua! Tässä olisi vaikka millaiset niin kun, hienot kuvat. Siis tää on tosi upean näköinen. No ehkä tällekin voisi tulla nimi. Jos on jotain nimiehdotuksia tällekin, niin otetaan vastaan. Ehkä mä otan Yhdysvaltoihin muutaman sleissin mukaan ja katsotaan, mitä sieltä tulee. Ja sitten täältä löytyy Etana. Tällainen ihana askarrat Etana, joka hymyilee. Mä kyllä oikeasti sanon ihana joka kohta. Mikä olisi uusi adjektiivi? Mahtava. Mullistava. Upea. Kimalta? Ei, tuon mä sanon jo. Kiva. Toi on vähän tylsä. Mä en tiedä. Mutta kiitos sulle, jonka lähetit, joka lähetit tämän kirjeen. Mikä nimi se oli? Apua, mikä nimi? Mikä nimi? Sohvi. Kiitos Sohvi sulle ihanasta kirjeestä ja ihanasta yksisarvisesta. Joku on laittanut tämmöisen söpön kortin, missä on mun profiilikuvani. Ja sulla on hyviä videoita, PS Jorma on ihan best. Tee Enni, ja siellä on Jorma myös kulmassa. Kiitos tosi paljon ihanasta pikkukortista. Sitten löytyy tämmönen, missä on Minni-hiiri.
Minikirjojen sisältä löytyy paljon minikirjeitä. Siellä on prinssi tuu takas Jorma. Jorma huutelemassa prinssille. Sitten moi Jenna. Mun lempivideo sulta on varmaan Puljesin suossa. En tiedä miksi. En muista minkä videon katoin sulta ekana. Tee Vanilla. Ihana nimi. Vitsi, mäkin haluaisin olla nimeltäni Vanilla. Kiitos näistä. Ja sitten täällä on vielä heijastin juttu lukee siinä. Eli tämmönen minipaketti. Heijastin nauhaa tämmöisessä pikkupaketissa. Ja ei hän jäänyt mitään. Meinas jäädä. Sieltähän tuli Jorman rakas Bansku vielä. Ota, se ei varmaan tota näy kauhean hyvin, mutta Jorman rakas Bansku vielä. Kiitos Vanilla sulle tosi paljon kirjeestä. Tämmönen kirje. Moi Jenna. Saa lukea videolla, jos näistä nyt video teet. Kyllä teen tällä hetkellä. Olen kattonut sunkin videoita siitä lähtien, kun aloitit. Susta on jo yhdessä ajassa tullut mun yksi lempitubettaja. Olin superinnoissani, kun mun kaveri kertoi, että olit nähnyt sutkin hevosmessuilla, eli pääsin näkemään sutkin. PS, oot maailman paras Jorman ääninäyttelijä. Kiitos tosi paljon sulle, Celestali Metsänraja. Ihana kirje. Ihana kirje ja ihanaa, että pääsit näkemään mua. Otetaan sitten taas vähän isompaa kirjettä. Ja siellä on taas jotain sisällä, mä tunnen sen. Jotain paksua. Ja tää on ainoalta. Vähän nähdä, mitä se myykkä oli. Mikä tää on? Käsidesiä. Siis tää on käsidesiä. Tää on tämmönen kynä. Miten tää toimii? Siis tää on tosi nätti tää pää, mutta miten tää toimii? Siis mä rullaan tätä, mutta tuotteet on mitään. Miten tää... Mä en nyt tiedä, onko se yritetty vai? Sitten siellä on tämmönen poru, missä on tommosia hymynaamoja. Mä laitan sen käteen nyt, kun ei se varmaan mun pään yli ehkä mennyt, mä en tiedä. Sitten on vielä kirje. Saa lukea videolla Jennalle. Moi, täällä kirjoittaa 10V Aino ja 8V Kerttu. Ollaan sun suuria faneja. Oot hyvä Jorman ääninäyttelijä. Oot best. Jormalaulu. Pitäisikö laulaa toi Jorma äänellä? On mulla kaksi heppaa, prinssi ja rölli. Sehän vasta mukavaa, kun niiden kanssa olla saa. Ja Teemu! Missä Teemu? Missä Teemu? Missä Teemu? Se on ehkä vähän parempi Jorma äänellä. Kiitos näistä ihanista tavaroista ja kurusta. Tämmöinen kirje. Ja tämmöinen. Koko ajan toistaa samaa. Dreams Days. Ei saa lukea videolla. Okei, tätä mä en lue videolla, mutta mä luen tän omalla ajalla sitten. Mutta kiitos kirjeestä. Okei, eli tässä saa sittenkin lukea nämä kysymykset videolla, mutta ylempää tekstiä ei saa lukea. Eli minkä ikäinen oot? Mä oon 18-vuotias. Ja lempiväri mä oon siihen vastannut jo. Inhokki ja lempiruoka. Inhokkia mä en tiedä. Leppari on varmaan sushi tai hesburger tai kiinalainen ruoka. Mutta mä en tiedä mikä olisi tota mun inhokkiruoka. Ehkä joku kaalilaatikko, en mä kummiskaan tykkäisi kaalilaatikosta. Sitten tällainen. Moi Jenna, sä ja Venny ootte maailman parhaat tubettajat. Pari kyssäriä. Kuinka monta sleissiä sulla on? Mä en ole koskaan laskenut, mutta on niitä aika paljon. Teetkö koskaan lyhyt elokuvia? En ole koskaan tulossa tekemään lyhyt elokuvia ainakaan. Nyt ei tunnu siltä, että tekisin sleis-videoita, semmosia niinku mitä Venny tekee. Kuinka kauan oot keräillyt sleissejä? Mä sanoisin, että... Mä en tiedä mistä vuodesta, mutta tosi pienestä lähtien, silloin kun Vennykin aloitti, niin mua alkoi kiinnostaa ja mun siskolla alkoi olla sleissejä. Niin siitä se vähän niinku lähti. Ja kiitos Elma kirjeestä ja kysymyksistä. Sitten tämmönen varustettu sydämillä ja tähdillä. Täältä löytyy Jorma, ihan mahtava piirustus. Ja sitten täältä löytyy kirje. Oho, tuli äänikräkki. Moi, on 10V tyttö. Oot tosi kiva, vaikka en ole vielä seuraillut sua kauaa. Mutta sen perusteella, mitä on nähnyt, oot tosi kiva ja hauska.
Sori, huono käsiala. Mä saan kaikista käsialoista selvää, ne on hyviä. Olisi tosi kiva, jos menisit seuraamaan mua IG. Living pomput, kiitos. Mä käyn katsomassa. Kiitos kirjeestä. Ihana kirje. Sitten täältä löytyy tämmönen. Jennoheppa. Mä en tiedä, kenellä toi oli. Täällä on ihan randomisti näitä kaikkia. Sitten täällä on kirje. Heippa Jenna, sinä ja Venny olette tosi hyviä tubettajia. Olen aina halunnut tavata teidät siitä asti, kun olen katsonut teitä. Voitteko kuvaa Jorma elämästä jonkun vidin? Kyllä vielä lisää Jormaa tulee. Arsin ainakin se hevosmessuilla Jorma seikkailemassa. Tee Neela, kiitos tosi paljon ihanasta kirjeestä Neela. Teen tämmönen minipaketti, jos lukee Jenna. Jennalle, Teella. Jota mitä täältä löytyy minikirjeestä. Toni, jeeni! Sieltä löytyy Enderwalk, eli yksi mun hepoistani Enderwalk. Sitten täällä on tämmönen kirje. Moi, on 12-vuotias tyttö, en halua sanoa mistä. Tässä lukee siis paikkakunta, joka on teidän, eli Vennyn ja Jennan superisofani. Olen katsonut Vennyn videoita vuodesta 2019 lähtien ja Jennan noin 2020-2021. Olette mun mielestä tosi nättejä ja käsittämättömän hyviä kuvaamaan. Olen halunnut nähdä teidät jo tosi pitkään. Ja sori kirjoitusvirheestä, koska kirjoitan tussilla. Ei, oli ihan hyvä ja selkeä kirje. Ja kiitos tosi paljon kirjeestä. Oliko täällä toivoo? SCHT.myrskytuuli Instagramissa. Ja mä voin käydä katsomassa. Kiitos tosi paljon Myrskytuuli-kirjeestä. Ihana kirje ja piristi. Otetaan vikaksi toi iso paketti täällä valmiina. Ja sitten on tämmönen heppakirja. Kinnalle teet Daniela. On tommosia. Ja ihanan välinen kirje taas. Ai että. Moi, rakastan katsoa sun videoita ja on inspiroitunut ihan sikana. Oot oikeesti ihan sikakaunis, taitava ja paras. Kiitos apua. Unelmani ois, jos seuraisit mun instassa. Ymmärrän, jos et voi. Mä voin käydä katsomassa. Oot parastubettaja ja oon ihan sikajeloinen, että pääsin näkemään sua ja Vennyä. Kiitos ihanasta kirjeestä. Ja eihän jäänyt mitään kirjekuoriin. Täytyy tarkistaa. Ja sinnehän oli jäämässä tämmöset heppatarrat. Kiitos ihanasta kirjeestä ja heppatarroista. Tai upeasta kirjeestä. Nyt niitä uusia adjektiiveja. Meillä on enää kaksi kirjettä jäljellä. Tämmöset. Eli avataan tää isompi ensin. Mikä tää on? So, mä en tiedä, saanko mennä tää naamaa seuraajalta, mutta se on minä ja seuraaja otettu selfieä. Toi oli viime hevoset messuilta. Apua ja ihana toi kehys. Mä oon jännä, täällä kirjoittaa 10-vuotias Hertta. Oot tosi ihana ja innoittava, vaikka ette ihan samanlaisia videoita kuin Venny. Ihailen sun luovuutta, miten kuitenkin oot saanut Slessit mukaan sun videoille, vaikka sulla ei ole tallialuetta. Sun jormääni on tosi pro. Joo, siis mä yritän tehdä videoita, missä olisi niin kaikille jotain, ja mistä mulla tulee parhain mieli, ja mistä mä saan toteuttaa itseäni. Ja Sless-videot ei just tullut siltä, että ne olisi ihan sitä ominta minua, niin sen takia mä teen tämmösiä kaiken maailman muita videoita. Ja mä teen vähän tämmöstä laidasta laitaan videoita. Mut varmaan sen takia, koska oot se alkuperäinen työ Jorma. En keksi enää kirjoittavaa, joten moi. Kiitos tosi paljon ihanasta kirjeestä. Ihan mahtavaa, että täällä on kuva, vanha kuva meistä. Hevosen messuilta viime vuodelta. Eikö, ei se ole kyllä viime vuodelta. Onpa. On se viime vuodelta. Ja viimeisenä kirjeenä meiltä löytyy tämmönen pieni kirje. Kaikki, eli siellä oli vaan tämmönen vaaleanpunainen yhtä kinkki, ihanan värinen kirje. Ihan värikäs taas. Hei Jenna, olet tosi hyvä tubettaja, sinun ja Vennyn yhteiset videot on hauskoja. Odotin kovasti, että näen teidät hevosmessuilla. Tee Linnea 7B. Kiitos tosi paljon, ihana kirje, mä en kestä. Ihanan värinen ja kaikkea. Ja nyt avataan tää iso paketti. Eli tämmönen iso paketti Enniltä. Mä en tiedä, miten mä avaisin tän. Oho, siinä on oikein jäätä tikkuja. Tää on ihan kunnolla liimattu kiinni. Noin. Oho! Hop.
Apua. Katsotaan mikä tulee. Vastaan ensimmäisenä täältä. Eikä! Tää tuli siis tämmönen ratsastajatyyppi, joka pitäisi koota. Kootaan ratsastaja. Mulla ei yhtäkään näistä uusista ratsastajista. En mä osais koota näitä. Apua! Eli tolle ekane... Tästä ei varmaan näy mitään, kun mä pidän näin. Eka... Jos just sitä nää eka. Tolleen päin. Peppu tonne päin. Sitten menee housut jalkaan. Sitten kypärä päähän ja hattu. Ei siis kypärä, vaan hattu ja hiukset päähän. Noin! Näistähän se olisi ihan mahtavia kuvia, kun menee ottaa kuvia johonkin. Se on kuin varasariimu. Ei, kyllä se meni. Kyllä se vähän pieni on, mutta kyllä, kyllä se menee hyvin. Mutta esimerkiksi näistä jonkun kivan kuvan, että ne menee jossain tai... Sitten isosta ylläripaketista löytyy kirje. Olisiko tää kirje? Moi Jenna. Jos teet videon, niin saan lukea videolla. Videoehdotus maisteluvideo Vennyn kanssa. Mä en tiedä, miten maisteltais. Voitte kommentoida tuohon alas, että mitä meidän pitäisi maistella. Sori lyhyt teksti, PS, oot ihana. Ei haittaa, oli ihana kirja ja kiitos videoehdotuksesta. Sitten mennään seuraavaan asiaan. Tuliko kaikki? Kyllä, se on tyhjä. Sieltä löytyy viimeinen asia. Eli, otan tämmönen varasa. Minkä rotunen tää on? Mä en tiedä yhtään. Te saatte taas kertoa mulle kommenteissa, minkä rotunen tää on. Oho, nyt se minikrippussi meni rikki, kuten korvanappi tohon kiinni. Mutta täältä löytyy ihana varsa. Mun mielestä näyttää suokelta, mutta ei tää voi olla suokki. Apu, ehdotoikaa nimiä. Tää on siis näköjään ori. Orivarsa, ehdotoikaa nimiä ja kertokaa please mulle se rotu. Näistähän saa vaikka... Hei, musta tuntuu, että se riimu menisi tälle. Joo, kyllä. Tälle varsalle sopii vähän paremmin riimu, niin näistä saisi hyvät kuvat. Kiitos kaikille taas posteista. Näitä oli ihan superkin ihana lukea. Ja kiitos niillekin, jotka tuli vaan katsomaan mua hevosmessuilla. Ja niille, jotka ei päässyt, niin harmi, että päässyt. Katsotaan sitten ensi vuonna toivottavasti. Tai joku muu kerta. Että toivottavasti joskus vielä pääsette näkemään meitä. Mutta kiitos kaikille taas, jotka tuli sinne tai toi meille jotain, mutta ei ole ikinä pakko tuoda mitään ihan riittää, että me nähdään sinut siellä niin sanotusti, että teitä on vaan ihana nähdä. Kiitos, että katsoitte videon. Tässä on tosi paljon kiitosta, mutta kiitos, että katsoitte videon. Me nähdään ensi videossa ja se ehkä tulee olemaan suomalaisen herkkujen maistelu mun amerikkalaisen poikaystävän kanssa. Katsotaan, mikä video tulee seuraavaksi. Tai My Day, ei voi tietää. Me nähdään ensi videossa. Moikkaa!